hoitamaton sinäkin oot. Jos tahdot niin, Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Hoitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Wings, se taika on vaan. Vain hyvää aikaa se saa. Se keijujen voima on. Se taika on Wings. Viime jaksossa keijut, pixit ja spesialistit lähtivät matkaan pelastamaan Bloomia. Brandon ja Sky joutuivat todistamaan arvonsa saadakseen prinsessa Amenthian puolelleen. Sillä aikaa Bloom muuttui varjo-olennoksi, jota Darkar hallitsee. Kohtaa vihollinen. Pitäisi olla vapaa. Mennään! Näyttää siltä, että prinsessa harjoittaa vanhoja temppuja, vai? Olemme perillä! Darkarin linnoitus on suoraan edessä. Se on valtava. Mitä suurempia ne ovat, sitä korkeammalta tippuvat. Luulin aina, että se menee näin. Mitä suurempia ne ovat, sitä varmemmin näemme taivaan merkit yrittäessämme pelastaa Bloomin. Tässä tilanteessa eivät vitsit paljon naurata, jos kiinnostaa Stella. Hei, mitkä vitsit? Varo! Osuma! Hyvin tehty, Brandon! Mutta entä nuo? Varjo Bloom, nyt on aika aktivoida koodi ja avata tierreliksin rajattomaan valtaan. En tietenkään halua viivästyttää paraatia, mutta on vielä yksi pikku asia. Wingsit ovat päässeet luolastoon. Mukanaan kiusalliset spesialistit. He toivat mukanaan kiiltäviä leluja, joissa on tulivoimaa. Pikku harmi, hoitakaa heidät! Haluat siis, että menemme sinne ja hoidamme kaiken? Kootkaa armeijani, luovuttakaa voimanne ja antakaa heidän taistella! Tulkaa! Haetaan tarvitsemamme rituaalia varten. Hän saa upottaa hopealusikkansa reliksiin, mutta olisi hyvä muistaa, kuka on tehnyt likaisen työn. Liian monta! En saa kaikkia! Odota! Kaikki taisteluasemiin! Muistakaa,
Ei mitään temppuja. Tavoitteena on saada vinksit linnoitukseen. Kaikki tarkkana nyt. Selvä on, kippari. Hirviöillä on meidän voimamme. Täytyy levätä ja kerätä voimia. Pelottaa. Pelkääminen on loogista. Niin, ja varsinkin tällaisena aikana. Kunhan emme menettäisi päitämme. Voi, se olisi kauheaa. Ei päätä. Ei hattuja ja hiuksia. Okei, tällä kertaa se oli vitsi. Pikseillä täytyy olla huonoja muistoja tästä paikasta. Ei meillä ole hätää. Okei, loketella on, mutta vain vähän. Synnyin lentämään! Tulossa! Tyyrpuurin, Brandon! Sain ne! Tuolla, varokaa! Aivan, ei temppuja vai? Hupsis. Annoimme hirviöille liikaa voimaa. Olen heikko kuin kissan pentu. Etsitään, Darkar! En pysty laskeutumaan! Hirviöitä on liikaa! Täytyy kiirehtiä ennen kuin Darkar avaa moniulotteisen käytävän! Ja Bloom jää sisään! Lokette! Löydätkö turvallisen sisäänkäynnin? Oletteko lähdössä? Etkö sinä unohda jotain? Kuten meidät? En unohtanut. Tiedän, että haluatte osan tulevasta voimastani. Se on reilua. Ilman meitä et olisi saanut koodia. Kun sait koodin ja varjobluumin, meillä ei enää olekaan väliä. Luulin, että olimme muutakin kuin pelkkä ratas paholaiskoneessa. Luulit väärin. Ja nyt tyhjyyteen, pimeä unohdus! Ah!
Vielä viimeinen asia. No niin, pojat, kimppuun! Teitä riittää. Ehkä liikaakin. Korppiin hyökätään! Menetän hallinnan! Sky putoaa! Voi ei! Vielä yksi asia ennen kuin avaan moniulotteisen käytävän. Tervok! Siltä varalta, että vinksit pääsevät linnoitukseen, jätän taakseni pienen yllätyksen. Tämä on Helian ja Rivenin varassa. En ehkä pystykään pelastamaan Bloomia. Sky, olemme yläpuolellasi. Hei, onpa mukava kuulla teistä. Radio toimii, siinä kaikki. Avaamme lentokonesuojan. Pystytkö laskeutumaan? Ilman muuta. Vasen peräsin on rikki. En pysty lähestymään tasaisesti. Homma ei toimi. Heppu ei selviä tästä. Hinataan sisään. Nyt avaan moniulotteisen käytävän. Pistä laatikko pois. Ja tässä on käytävän avain. Tarvitsemme suunnitelman tai emme koskaan pääse lähemmäs. Ehkä voisimme auttaa. Niin, olemme olleet sivusta liian pitkään. Kuulostaa hyvältä. No? Sky suojaa teitä sillä aikaa, kun yritätte kumota hirviöiden taian. Entä te muut? Riven ja Brandon räjäyttävät aseillaan pääoven auki. Vau, wow, täälläkin. Darkarin linnoituksessa Timi hallitsee kaiken. Oletteko valmiita? Olen! Trixien loitsu ei voita vinksejä. Oikein, transformoidutaan. Taika Vinks! On taika voima, energia kei. Taika voima, voi keskittää se saakka. Riitä, löytä, omen keijut, omen
Kaikki on valmista. En haluaisi sekaantua suunnitelmiin, mutta haluaisin lähettää kudatortan mukananne. Kiitos, Saladin. Toivottavasti saamme heidät kiinni ennen kuin on myöhäistä. Kun pääsette sisälle, varmistamme, että loput varjoasukit pysyvät ulkona. Mutta olette taistelleet koko päivän. Taitomme ovat terässä. Älä huolehdi meistä. Voi, Brandon. Rakastan sinua, kultainen tyttö. Rakastan sinua, sankarini. Stella, mitä vaan tapahtuukin, muista, olemme aina yhdessä. Anteeksi, etten uskaltanut kertoa tunteitani aikaisemmin. Huh? Teknaa. Sinä taidat olla hempeilyn yläpuolella. Et tarvitse ketään. Niin, no, siis... Ole kiltti. Haluan vain kuulla sinun sanovan, että palaat. Minun luokseni. Sky! Huh? Älä ole huolissasi Bloomista. Tuomme hänet takaisin. Anteeksi, tytöt. Aika loppui. Mennään! Hienoa! Käytävä on auki! Ja kun pääsemme läpi, meitä on mahdoton seurata. Vaikka keijut pääsisivät linnoitukseen, eivät koskaan ohita vartijaa. Menisimmekö? Lokette, onko tämä oikea suunta? Lokette, tule, ota kiinni, tarvitsen apuasi. No niin, menemme suoraan eteenpäin. Kuuletteko tuon? Sen voimasta. Aurinkolaimu! En näe! Laila! Juuret ja köynnökset. Hirviö sokaiskaa. Teidän täytyy tavoittaa Bloom ennen kuin Darkarin suunnitelmat toteutuvat. Ottakaa piksijät mukaan. Mutta... Ai tuu, älkää siitä välittäkö. Hoidamme sen. Oh.
Seuraavassa Wings Clubin jaksossa Varjo Bloom käyttää taitojaan vapauttaakseen taikaulottuvuuden voiman. Flora, Musa, Stella, Laila ja Tekna asettuvat darkkaria ja pimeyden voimia vastaan. Jossa sua on.